Hyvää päivää. Tänään mä haluaisin puhua semmoisesta tärkeästä asiasta, mikä liittyy itse asiassa mun uuteen kirjaan, Saa mitä haluat elämäsi kirja, joka tulee siis ulos lokakuussa. Ja se on siis se, että tämä kirjahan on oman elämän suunnittelukirja ja sen on tarkoitus auttaa sua toteuttamaan sun omassa elämässä sun haluamia asioita ja suunnittelemaan elämää niin kuin vuosi, kuukausi, viikko, päivätasolla. Ja tietysti ei pelkästään suunnittelemaan, vaan myöskin toteuttamaan niitä suunnitelmia. Mä koen, että kun mä tein sitä kirjaa, että sen tärkein, loppujen lopuksi sen tärkein tehtävä on se, että se lisäisi tyytyväisyyttä ihmisten elämässä. Siis tyytyväisyyttä mun itseään kohtaan, omaa tekemistä kohtaan ja elämää kohtaan. Ja tämä kirjahan perustuu niin kuin mun semmoiseen valmennukseen kuin ajanhallinnan voima, joka on yksi mun 5 itsensä johtamisen valmennuskokonaisuudesta. Ja mä koen, että ajanhallinnassakin yksi tärkeimpiä asioita on se, että on tyytyväinen siihen omaan tekemiseen ja omassa elämässään. Koska jos jatkuvasti elää sillä tavalla, että ei ole tyytyväinen, niin se tulee aiheuttaa erilaisia ongelmia. Ja kun sä et ole tyytyväinen omaan tekemiseen, niin myöskään sit sen jälkeen se ajattelu ei ole välttämättä fiksuinta mahdollista. Ja sillä tänään mä jotenkin haluaisin niin kuin heittää sen ajatuksen, että miten sä voisit olla tyytyväisempi omassa elämässäsi. Ja tietenkään kukaan muu ei voi kokea tyytyväisyyttä omassa elämässä sun puolesta. Sun tarvitsee itse kokea se, se ei vaan niin kuin onnistu muuten. Mutta liian moni ihminen lopettaa päivänsä siihen. Mäkin olen ollut yksi niistä ja välillä edelleenkin tänä päivänä on yksi niistä, joka lopettaa päivänsä siihen, että ihan älyttömästi tapahtui kaikkea, mutta ei siltikään ehtinyt tapahtua kaikkea, mitä olisi pitänyt. Ja on semmoinen tyytymätön fiilis siitä, että mikä on se tilanne niin kuin päivän lopuksi. Ja mun mielestä ei elämä kuulu elää niin, että jatkuvasti on semmoisessa niin kuin puutteellisessa olotilassa. Jollakin tavalla siis siinä, että ei saanut tehtyä, mitä piti tehdä, tai ei saanut tehtyä kaikkea, mitä piti tehdä, tai sai tehtyä hirveästi asioita, mutta ne ei mennyt ihan itselle toivomalla tavalla. Ja sillä niin kun, elämä voi kehittää, elämä voi viedä eteenpäin, mutta samalla mun mielestä on jatkuvasti hyvää harjoitella lisäämään tyytyväisyyttä just itseään ja omaa tekemistä ja elämää kohtaan. Sitä, että miten omassa elämässä on asiat. Ja sillä nyt ihan yksinkertaisena vinkkinä, varsinkin jos tämä on sulle ongelma, niin kuin haaste, että sulla on ehkä niin kuin usein tähän liittyy myöskin heikko itsetunto tai epävarmuus itsestä. Jos joka päivä tuntuu, että ei niin kuin missään onnistu, niin se tulee semmoinen niin kuin tyytämätön ja epävarma olo. Erityisesti siinä tilanteessa. Muutenkin, vaikka sun elämä olisi kuinka hyvää, niin mun mielestä elämä voi olla aina vielä parempaa. Ja siis sehän on niin kuin vaan kokemus elämästä. Ja mun mielestä omasta elämästä voi tehdä maailman huikeimman kokemuksen. Ja sitä ei voi tehdä kukaan muu sun puolesta kuin sinä itse. Niin sillä, missä tilanteessa tänään sä voisit kokea enemmän tyytyväisyyttä? Ja siis ihan vaan ottaa hetken tyytyväisyydelle. Sille, että esimerkkinä, jos sä vastailet sähköposteihin, niin mitä jos jokaisen sähköpostin jälkeen et kiirehdikään seuraavaan sähköpostiin sille, että no äkkiä vaan hoidetaan tuo. Vaan siinä välissä olet hetken, että jes. Sellainen tyytyväinen fiilis, että sain lähetettyä tuon posti. Olisi sitten sulle helppo tai vaikea homma. Osa saattaa ajatella, että no en mä voi kokea tuommoista sähköpostin lähettämistä mitään tyytyväisyyttä, kun se nyt oli niin pieni juttu. Eli sä oot rakentanut itselle sääntöjä siitä, että miten isosta asiasta voi kokea tyytyväisyyttä. Ja sillä älä tee sit vaikeaa, älä tee sit monimutkaista, vaan niin kuin harjoittele kokemaan enemmän tyytyväisyyttä eri elämän väleissä. Ja niin kuin ehdottomia hetki mun mielestä on se, että aamulla kun sä heräät, niin se päivä muuttuu ihan toisenlaiseksi, kun sä aamulla koet jollakin tavalla, että hei, mä oon hyvä ihminen, mä oon tyytyväinen omaan elämääni, tai ajattelit niitä asioita sun elämässä, mihin sä oot tyytyväinen. Sitten tietysti niin kuin työpäivän aikana eri tilanteissa ja varsinkin sitten työpäivän lopuksi, ennen kuin meet kotiovesta sisään, niin koet tyytyväisyyttä siitä, mitä sä sait aikaan. Ja koet tyytyväisyyttä siitä, mitä sulla on elämässä. Ja sitten päivän lopuksi ehdottomasti tyytyväisyys siitä kaikesta, kuka sä oot, mitä sä oot saanut aikaan ja mitä sulla on elämässä. Hei, kerro mitä ajatuksia tää herätti, laita kommentteja ja miten sä aiot viettän käytäntöön. Ja jos katsoit YouTubessa, niin laitahan kanava tilaukseen. Huippuu päivää sulle ja nähdään taas huomenna.